Oli aatonaattoilta ja joulupukin pajalla. Johtavalla insinöörillä oli haaste valtava. Piti pukkiin nimittäin saada lentämään dronella. Pitikö niiden just nyt? Kun Petteri ja porukat oli lomalla Havaijilla. Tarmo Tekno oli inssinä kaiken nähnyt konkari. Mutta ei kuunaan päivänä hän ollut mikään dronenikkari. Pultataan pukki kiinni dronen, hei pukki kohta lennetään. Älä tipu savupiipun nokeen, kyllä me tää kestetään. Tuosta propelli ja moottori pukin selkään asennetaan. Tulee mieleen vähän traktori, kun kierroksia nostetaan. Pultataan pukki kiinni dronen, hei pukki kohta lennetään. Älä tipu savupiipun nokeen, kyllä me tää kestetään. Nyt on liikkeissä ketteryyttä, loistaa pukki taas taivahalla. Ihan ylivertaista vertteryttä saa Petterikin nauttia lomalla. Pultataan pukki kiinni droneen, hei pukki kohta lennetään. Älä tipu savupiipun nokeen, kyllä me tää kestetään. Pultataan pukki kiinni droneen, hei pukki kohta lennetään. Älä tipu savupiipun nokeen, kyllä me tää kestetään.